some tags. Only got $20 in my pocket. I'm looking for a come up. Ihan mielenkiintoista nähdä tämmönen, että kumpi näistä tulee sitten voittajana ulos pelistä. No niin, sitten muuta kun siirretään puheenjohtaja Juha Taivaaselle, jolla ilmeisesti on jotain parempaa tietoa tässä tulosvetokeisistä. Kahden erän jälkeen Itävallalla 4-2 johtoja. Kolmanteen erään lähdetään sellaisesta tilanteesta, että Andre Lakos on vielä minuutin verran rangaistujen penkillä. Kovacuk plus lääkäriä paikalle ja ajattelin, että onko hän loukkaantunut, niin lääkäri lähti kipittää tuonne pukuhuoneen puolelle ja haki sieltä Pepsi-Cola-pullon, eikä mitään laittikamaa eikä Pepsi-Maxia, vaan ihan kunnon sokerikamaa. Muut ottaa energiakielejä ja niin Kovacuk ottaa Pepsiä, ei mikä hauskinta. Radulovikas, eli veljekset vetelee siinä, panee pullon kiertämään ja siitä pullosta muut ei saa muuten huikkaa. We saw you were drinking Pepsi with Radulov. What was the story behind that? We're a little thirsty, so Pepsi is always good. Thank you. Tää on hieno kuva. Tykkää limpparia ottaa. No, fiilis pelihän tää omalla tavallaan on. Pitäisikö sitä jakaa vähän kavereillekin sitten? Mutta. No ei missään nimessä, että kaikki juo omasta pullosta. Kyllä. Kovacuk hyökkää tänne päin poika, tänne päin poika. Pojat kuittaavat Iljalle sieltä aisiosta ja kyllähän tässä kieltämättä on saatu lämmitettyä venäläiset pelaajat. Me ollaan oltu vahvoja oman maalin jäsen niin kuin pitikin, että ei anneta naapurin kukkopoikia siihen päästä kukkoilemaan, että hyvin on pidetty kaverit aisossa. Ja maalin edessä on kauhea trafiikki. Kovacuk temppaisee Pesosta täysin poikettaisella mailalla ja kovaa kamppailua käydään. Ja Kovacuk vetää Pesosta päin näköä rajusti ja rumasti. Ainoa oikea tuomio, se on Ilja Kovacuk, ajetaan ulos, eli 5+20. Pojat, mites me voitais kuvailla tätä osumaa? No ensinnäkin täällä on kanava on semmoset papat asiantuntijat, että ne pelkästään puhuu, vaan ne näyttää. Okei. Okay. Nythän me tässä näin, me nähdään, tulee poikettaisuutta ja Luke Shen tulee neljäntenä hyökkäjänä sieltä sisään. Mitä tapahtuu Enrutille? Enrut tulee, putoo jäihin. Juuri näin. No nyt täällä on tuossa korvan vieressä semmoinen kenkälaatikon Shen. Herkkäkätinen pakki tulee neljäntä hyökkäjänä, pikku kiskis, olkapää putoo. Mulla putoo kädet tänne. Ja nyt on siis täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Okei, ja opetusosa tulee nyt tässä näin, että Enrut, kun kaikki puhuu, että sulla on hyvä hanskakäsi, niin älä nyt herran jumala, kun sä oot kääpiön maalivahti, niin lykkää niitä käsiäskin tänne kiinni roppaan. Et sä täältä tee mitään, kun Tamminen laittaa sulla joka kerta yläpeltiin kiekon.